Okei, ja tervetuloa seuraamaan Hinajaisen ensimmäistä konsolinauhoittelua. Niin kuin kuvasta varmaan voi päätellä, tää on FIFA 12 ja pelataan yksi online-ottelu tähän väliin. Sain nyt tällaisten laitteen hommattua itselleni. Viidosta viimein, katsotaan vielä nopeasti. Joo, nauhoitus on tulilla. Sain tällaisten nyt itselleni hommattua, jota konsolinauhoittaminen sitten onnistuisi edes jotenkuten. Onneksi on torstai, niin huomenna pääsee pelailemaan Urakalla sitten. Ja joo. No mä oon Capitals. Joo, no en mä, voiks mä nyt tässä oikein sanoa mitään muuta erikoista. NRI tulille ja katsotaan sen miten peli etenee. Veikoi tässä, mulla on vähän, joutuu vähän hassusti nauhoittelemaan tätä pelaamista, mutta ei se mitään, että mä kuvaan suoraan kännykällä kuvaan sitten niinku telkkarin ruutua tässä näitä huomaa. Mulla on semmonen VGA-kamera, mitä oli joskus 2000 vuonna. Sellattelaan nauhoittelen niinku näkyy ja sillä on, mutta ei kai, katsotaan löydään pelit tulille ja mä oon toi alempi, jos jollakin epäselväksi toi sininen. Se, joka tulee voittaa tän matsin ihan 1 000 000. Noni, hyvä, hyvä. Syötä, syötä. Hake, no hyvä, yes. Ei saatana menetys, perkele. Päivää, ota, yes, hyvä. Hyvä, hyvä. No, ottakaa nyt kiekkoa. Vittu. Perkele. Vittu homot, vittu. Tulee pataan, perkeleen, perkele. Toivottavasti mun ääni nyt kuuluu jotenkin hyvin tän mikin kautta. Headsetti kunnolla päässä. No kannattiko syöttää vitun urpo? Et saanut kiekkoa vitu homo. Yes. Katkoja taas tullut tähänkin matsiin ihan hyvin. Toivottavasti tää on hyvänlaatuinen tää mun. No ota, ei vittu! Hyvänlaatuinen tää mun videokuva. Oho! No niin, kattokaa mikä tuli! Ei vittu ja mä kusin, ei perkele. Sieltä tulee lisää. No niin, mennä. Ei vittu. No niin. Kiekko tänne. Ei vittu. Ei mitä helvettiä. Ikinä käynyt tollain. Fuck. No niin, antaa tulla vaan vitu roikalle. No niin. Syötä eteenpäin. Hyvä. Yes, hyvä. Hyvältä näyttää. Ei mitään hätää. No, tosta kikkailla yhtään mihinkä. Ei vittu. Tämä menee heti sähläämisessä, kun nauhoittelee ja niinku juttelee tähän mikrofoniin, niin tää on vähän tällaista. No niin, ei vittu. Kaikki kusee taas, perkele. Yksi vastaan yksi. Oh fuck, ei mä. Hyvä. No niin, pidä. No, ei saatana. Vittu en kerennyt eteen, perkele. Vitu hinttari teet maali. Fuck you. No, fuck you. Joo, no niin. Tarviiko ne nyt kattoo 1 000 000 kertaa? Ei mitään. Ei mä sulussa umais liukua siihen eteen, että se tuli niin korkee. No. No niin, näpy. No niin, hyvä. Vittu, mulla on se yksi läpiajo perkele, mutta eihän sitäkään mitään tullut, saatana. No ottakaa nyt pois, hyvää. Mitä mulla nyt näin pois tulee selkä? Ei vittu. Mennä tää kiekon koko ajan. Noni. Jatka. Eikä jatka, ei työtä. Tu kaadu mun puolesta, perkele. Ei mä. Vitu homo. Luistele ohi vaan. It's like sound of video. Kyllä. Hinajainen vetää maalin.
kuinka, mutta katsotaan sitten munkin maali vittu kokonaan, kun sunkin maali katsottiin, perkele. Sieltä, no niin, sehän nyt oli ihan taputeltu juttu, että maali tulee, ei mitään ongelmaa. No rystyllähän se sieltä tuli. Kyllä. No niin, sitten aloitus voitetaan taas tietenkin. Oho, voitin saatana. Ei vittu, lämäys meni vituiksi. Ranari hukassa, mutta ei anneta sen haitata. Kiitti. Älä katu törkkiin sen mun taakse. Ei vittu, mä tein tyhmästi, saatana, jos pitänyt väistää tolla. Ei. No on aina niin pahoja tilanteet. Huhhuh, se epäonnistu, hyvä. Ainakin meitsin kannalta. Noin, noin tosta väistellä. Oo, oh, hyvä. Kunnon kikkailu. Syötäs tänne näin, no niin. Vitun mummo ei voi avata. Turpaa vaan. Paskat pihalle, noin. Noniin, aloitus tästä näin voitetaan kevyesti ja sitten maalia perä. Ei vittu, ei sitä mitään. Noniin, noniin, noniin. Ei vittu. Perkeles. Ei, ja oma ohjas sen maali. Noniin. Et sä sitä maalia tehnyt mun oma vittu ohjassa. Kattokaa vaikka. Joo. Oman mailan kautta. Hellurea ja hellät tunteet. Tää meni taas helvetin hienosti tää peli. Sä mitään maalia enää saa. No. Noni. Eikö erä siinä? Katsotaan nopeasti tulokset mitä oli ja kiirrytään toiseen erään. Joo, mulla oli ihan vitun kauan ongelmia saada nää laitteet nauhoittaan. Siitä saa pausitella, jos kiinnostaa. Et saatan toimii. Mä oon 2 päivää tähän nyt tuhlannut, mä saan viritettyä nää mun hommat ja nyt se rupees näyttää pikkuhiljaa normaalilta. No niin, sit kiekkoa pois, kiekkoa pois. Oi saatana, huhhuh, vittu se oli lähellä. No niin hyvä, ei vittu, pysty menettään. Noi. Ota, hakee! Ei. Ei jumalauta. Tuormo, saatana. Ei vittu. Vittu mitään menetyksiä nyt, saatana. Et saa. No totta kai se on safe mate. Mulla on sen verta hyvä maalivahti tuo puikoissa, että... Menny helvettiin koukkimasta. Kyllä mä menetään kiekon, mutta sitten niinku... Ton pitäis menettää sen, ei mitään. Vitu urpo. Paitsi on vitu homo. Mä sain vikan kosketuksen. Hyvä musiikki ainakin peli tarjoaa, ei siinä mitään. Vittu, missä se on? Tuolla. No niin. Hyvä. Ei vittu. Vittu pommitusta tulee. Ei jumalauta, on laiskoa enää mun äijä. Noin hyvä. Vittu kun noin omat lämärit mene ikinä vittu mihinkään. No toi oli ranne, mutta ihan sama. It's like sound of winter. Huhhuh, siinä oli aika kova. Pidä nyt vittu se siellä perseen alla, hyvä. Hyvä. Joo, no niin, ja sitten jatketaan, katsellaan, fiksaillaan. Joo, tää on tosiaan testinauhoitus, että mä en tee tästä mitään niinku pelailua tästä vitun pelistä, että tää on vaan tuupiin testailua ja sieltähän se tulee, ylä mummo. Ei tosiaan testinauhoittelua vaan, että ei tästä mitään sen isompaa. Ja vähän tällaista kevyttä niin kuin uutisointia siitä, että mitä nyt on luvassa ja tällainenkin on nykyään mahdollista. Sieltä, joo kyllä.
Nyt ollaan taas niinku backin pusinessa. Rupee ote heltyy tuolla äijällä. No, helposti. Pidä nyt se kiekko itelläs. Perkele! Noni! Ei, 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 ei! Liiku, hyvä, kiitos. Pidä kiekko. Ja hyvää lämärit, se on maailman paras lämäri, ikinä nähnyt noin hyvää. Näyttää, pelaa NHL ja suorastaan joukkueessa. Kirjaimellisesti. Yritti vanhanaikaista, mutta eihän sitä mitään tullut. Siinä olisi ollut hyvä maskikin, mutta ei. Ei niin ei, siellä... Ai perkele! Kaada se! Kaada! Yes, huhu. Hoho. Laidossa kolisee ja kilisee. Ei vittu, eikä mene. Ei vittu! Eihän se nyt mene. Jes, hyvä. Pysy edessä. No niin, huhu. Lämä nyt vittuun se kiekko. Pois se kiekko miinusta. No niin, jätkät. Ihan oikein vittu. Kolmanteen erään ja tollaan mies jäyllä sitten. Mitä nyt se onkaan? Tässä on vielä aikaa tehdä maalikin nyt. Et tuu saamaan maalia, vaikka kuinka haluaisi. Joo, siinä oli kakkoserä ja sitten vielä kolmanteen. Ai että kun ramasee. Onneksi on torstai-ilta, niin pääsee sitten huomenna perjantaina pelailemaan paremmin. No niin, viimeinen erä. Ylivoimaa viedään. Olisin edes voinut voittaa aloituksen. Noin, kiitos. Kiitos. Oi, oi, oi. Läpi juoksu. Ja siellä lepää. Siellä lepää. Läpi ajo. Ja sehän on melkein niin kuin taputeltu, kun semmoiseen päätyy. Kyllä. Meitsi on voittamaton. Ryan Kessler, kyllä. No, kyllä se on siinä. No, kyllä mä tämän varmaan vielä voin onnistua häviä, että en mä sitä niinku ihmettele millään tavalla. Oho, noni, se veti aika hyvä. Oho. Oi, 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 pommitusta tulee. Nyt raivolla eteenpäin. Ei perkele. Niinku kovat vedot ei mene ikinä, mutta sitten niinku tommoset näpyt menee. Perkele, kun se nyt voinut mennä sen. Menis nyt perkele, ei. Ei me... Ei vittu. Vittu, mä arvasin sen, kun toi pääs tollain. Vittu. Vitun kusipää. No mähän sanon, että mä onnistun tää häviää vielä. Vaikka tässä menee ihan ok. Mik... Ölme! Huhhuh. Tuolla on nopeampia pelaajia. Noni. Ei vittu. Noni, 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 noni. Ei. Eikä mene niin. Ei ole kyllä mikään ihan paska maalivahti. Noni, ei. Okei, okay, kiekko. Eikä mitään. Ah! Huhhuh. Noni, äkkiä tosta kiekko, niin päästään niitten päätyyn aloittaa. Ja mulla on mahku tehdä, tai parempi mahku taas saada maali aikaiseksi. Tii.
Sound of Winter, mikä tässä on se biisi. Mä en muista, onko se Bush vai The Bush. Puska anyway, niin... No! Niin, ihan se törkeä hyvä biisi. Ei saatana. Nyt pitää olla varovainen. Yes, hyvä. Noni, yksin läpi. Ei vittu eikä me. Vittu, mä olin ihan varma, että se olisi mennyt. Perkele. Noni. Hakee. Ei vitun raasut, saatana. No me vähän kaaduta. Daniel Sedin. Maalitykki. Eikä voi. No niin hyvä, se saa jäähyn vielä, niin parempi vaan. Toivottavasti tää nyt ei tarvitsisi mennä ihan jatkoajalle asti, niin olisi ihan ok. Ihan ok olisi silloin. No. En näke taas. Perkele, se kiekko pysyy täällä päässä. No vitun reppana, kun ei saa yhtään vitun kiekkoa otettua pois. Ko siis... Ei toi menetä kiekkoa, ei millään tavalla voi menettää kiekkoa, vaikka kuinka hakkaa jaloille mailalla, niin... Se maalin tekee, mutta mä en, ja toi teki vielä alivoimamaali. Nyt vähän rupeaa nolottaa. Ei ihme, kun on saanut jäähyä vittu huitomisesta. Mulla on taas kaksi läpiajoa, mikä mä oon kussu ihan täysin. Voi vittu! Perkeles. Älä nyt vitun reppana kaadu. Joho, mitä se ton veti vittu? Vittu pitkä kiekko, vitu hintarit, saatana. Tää on kusto tää peli, perkele. Oikee, siellä turpaa vaan. Voittais nyt vittu tän yhden aloituksen edes perkele kunnolla, niin... Hyvä. Ja siellä! Siellä! Hienostihan se sinne meni perkele, kun vähän potki. Henrik Sedini. Mähän sanoin, että se on maalitykki. No, siellä lepää. Hyvä. Nyt vielä yksi maali, niin saisi voitettua tämän satanan apina. Ottakaa nyt se kiekko. Missä se nyt on? No, kiekkoa pois, kiekkoa vaan ihan reilusti pois. Ei, ja... Vitun reppana, kun näin saas maali, tää kiekkoa pois. Tää on se... It's like sound of winter. Noniin, kiekko vittu... Ei jumalauta, mikä luovutus, voi perkele. No mä pistän tän tuupiin anyway, mä en jaksa toista peliä pelailua nauhoittaa ihan vaan sen takia, että mä onnistuisin. No tuli turpaan kahdella maalilla. Oho, voitin aloituksen, mitäs tää on? Ja nyt tää vitun raukkis pelaa aikaa aina. Meni vittuun huitomasta. Jäähy! Voi jumalauta, vitun mulkku. Hipa, tää siis luisteli maalivahtia päin, kun ei se kerennyt pysähtyä, niin otapa jäähy siihen kylkeen mielelläni. Noni, mene, luistele. Ei vittu! Perkele! Vittu! Ei vittu! Yes!
nyt on vielä 16 sekkaa aikaa tähän maali, perkele. Noniin, vittu toi, mä lupaan, mä sytytän mun tietokoneen palaan, jos mä kerkeen maalin tässä ajassa tekee. Noniin, nyt mennään, eikä mennä. Se on häviö, mikä häviö. No ainakaan ei saa toista maalia. Jep, tässä oli tää pelailu. Toispede voitti. Ja sillä viisiin, mutta ei kai siinä. Tää oli tässä näin ja katsellaan sitten joku kerta. Se on sitten niinku, mennään vielä tuonne. Thank you be with us, No niin, kiitos, pääsimme pois tuolta. Joo, no niin, lataas nyt perkeleen paskalaitikko, älä. Mut joo, se oli siinä ja katsellaan sitten joku toinen kerta. Se on moro.